Teemme jatkuvasti havaintoja. Näemme silmillämme ja kuulemme korvillamme yhteistyössä aivojemme kanssa. Teemme havaintoja kiikareilla, kaukoputkilla, mikrofoneilla, erilaisilla sensoreilla tai esimerkiksi liiketunnistimilla. Havaitsemiseen tarvitaan jokin väline eli laite. Havaintolaitteen tekemän havainnon laatu riippuu sen rakenteesta ja toimintaperiaatteesta. Myös ihmisen aistit ovat havaintolaitteita. Aivojen havaitsemiseen liittyvät osat ovat tämän laitteiston osia. Silmät vastaanottavat valon aallonpituuksia ja korvat ilman värähtelyjä. Havaintolaite vaikuttaa havaintoon aina. Se on havaitsemisen olennainen piirre, ja sen vuoksi todellisuutta ei voi koskaan havaita sellaisena kuin se on. Havaitsemme havaintolaitteen muodostaman kuvan todellisuuden jostakin piirteestä. Naiivi realismi eli ajatus siitä, että todellisuus on havaintojemme kaltainen, on siis helppo kumota. Meillä ei ole täydellistä havaintolaitetta, joka tuottaisi todellisuudesta juuri sellaisen kuvan, kuin mitä se itsessään on. Meillä ei voi olla sellaista edes periaatteellisella tasolla, koska meillä ei ole keinoa varmistaa, että laite saa irti todellisuudesta kaiken sen, mitä siitä on irti saatavissa. Havaintotieto on aina näkökulmasidonnaista ja ajatus todellisuudesta jonkinlainen abstraktio, jossa havaitsija yritetään epätoivoisesti poistaa pelikentältä. Elämme havaintotodellisuudessa, jossa subjektin ja objektin erottaminen toisistaan on mahdotonta. Voimme vaihtaa tarkastelun objektia, mutta ilman sitä myös subjekti katoaa. Todellisuutta ei tarvitse tutkia vain havainnon kohteista käsin. Havaintoprosessi ja havaitsija itsekin on osa todellisuutta. Me olemme todellisuuden osia, vaikka emme tarkalleen tiedä millä tavalla. Tieteellinen tutkimus ei ole päässyt vielä täyteen selvyyteen kaikesta. Itsemme kautta tiedämme todellisuudesta jotakin hyvin mielenkiintoista. Siihen kuuluu ajattelua. Koska tiedän pystyväni ajattelemaan ja tiedän olevani osa todellisuutta, voin helposti päätellä, että ajattelu on todellisuuden tai vähintään sen osan yksi piirre. Voisimme hyvinkin lähteä siitä, että tiedämme varmasti, että ajattelu on todellisuuden piirre, koska olemme todellisuuden osia ja tiedämme ajattelevamme. Ajattelevina olentoina tarvitsemme universumin, joka pitää meidät hengissä ja tukee tätä kautta ajattelun ilmenemistä. Voimme sanoa, että universumi on ajatteleva olento, koska sen joissakin osissa ilmenee ajattelua ja universumi ylläpitää näiden osien olemassaoloa. Samoin sanomme esimerkiksi auton olevan liikkuva, vaikka se usein on paikoillaan, eikä kaikki sen osat osallistu suoraan liikkumiseen, vaan mahdollistaa sen. Tieteellinen tutkimus on havaintotodellisuuden tarkentamista ja selvittämistä. Tässä työssä käytämme apuna ajatteluamme. Ajattelemme ja testaamme ja ajattelemme taas. Todellisuus vaikuttaa yllättävän erikoiselta. Se vaikuttaa erikoisemmalta, mitä osaisimme kuvitella. Ajan suhteellisuuden mukaan oma nopeutemme vaikuttaa siihen, kuinka nopeasti aika kohdallamme kuluu, ja hiukkasfysiikan mukaan aineen pienimmät hiukkaset voivat olla useassa paikassa yhtä aikaa. Tekoälyn syntymisen myötä ihmismielen ajattelun kykyjen rajallisuus on tullut entistä selvemmäksi. Ajattelu on myös laite, joka tuottaa kuvaa todellisuudesta. Saamme sillä sellaisen kuvan, mihin mielemme kykenee, eikä olekaan mikään ihme, että haikailemme laitetta, joka tekisi tämän vielä meitä moninkertaisesti paremmin. Olemme jatkuvasti valinnan edessä. Tutkimmeko todellisuutta keinoilla, jotka meillä on käytössämme, vai luommeko abstraktin mielikuvan todellisuudesta ilman ihmistä ja toteamme, ettemme voi koskaan saavuttaa tietoa todellisuudesta? Kyseessä on kehäpäätelmä. Emme voi koskaan saavuttaa tietoa todellisuudesta, jossa ei ole kukaan siitä mitään tietämässä.